Eli tervetuloa ottelun jälkeiseen lehdistötilaisuuteen. Suomen Cup välierä, FC Lahti ja KuPS vastakkain. Ja KuPS ottaa finaalipaikan ja onnittelut siitä Kuopio päävalmentaja Simon Valkarille. Minkälainen esitys ottaa huomioon? Totta kai maali ja punainen kortti heti tuossa vartin jälkeen. Itse asiassa me aloitettiin peli hyvin ja luotiin pari paikkaa ja saatiinkin maali siinä. Ja sitten tarvittiin, Lahti sai keskialoituksen, tarvittiin huutaa kentälle, että nyt on tärkeät pari minuuttia siinä. Ja Lahti teki hyvän pystyjuoksun sinne ja me vähän arvioitiin palloa taas väärin ja kävi taas niin, että Otso Virtanen sai punaisen ja sitten totta kai pelin luonne muuttui siitä, mutta täytyy sanoa niin kuin kokonaisuutena, totta kai Lahti pääsi vyöryttää muutama semmoinen paikka ehkä olisi voinut tehdä maaliin, mutta niin oli myös meilläkin paikkoja, olisi pitänyt pystyä tehdä. Et tietyllä tavalla pystyttiin aika hyvin kontrolloimaan Lahti tuossa, kun puolustettiin syvällä ja totta kai se oli paljon duunia ja tosi tosi ylpeä, niin kuin meidän jätkien paljon teki duunia siinä ja tuli paljon iskuja, tuli paljon kilometrejä, blokattiin vetoja, putsattiin keskityksiä, kaksinkamppailuita ja se vaadittiin tänään, että päästiin finaaliin ja se on upea homma. No muutama heikko hetki varmaan tuli, että suokin jännitti siinä, että tuleeko tasoitus siinä. Lahti sai pelattua sinne aika lähelle vitosen viivaa ja pallon pari kertaa, niin minkälainen toi varsinkin tokan puoli ja loppu oli sun mielestä? No totta kai, tiedettiin, Lahti teki hyvät vaihdot siinä ja laittoi jätkiä sinne niin, ja me ruvettiin vähän väsähtää. Ja joo, siinä oli yksi sellainen tilanne, oltiin omalla vitosella, puolustettiin meidän puolustuslinja ja Lahti pystyi pelaamaan hyökkään jalkaa siihen. Ja aina niin kuin jalkapallossa, tarvii sen pienen hetken, että sulla käy pieni tsäkä siinä jossain, mutta kyllä se aina tsäkä tietyllä tavalla ansaitaan siinä, että pystyttiin pitämään, että uhrauduttiin siinä viimeisessä hetkissä siinä. Ja niin kuin mä sanoin, upeata mennä finaaliin ja jännittikö yhtä enemmän kuin lopussa, mua jännittää kaikki pelit tosi paljon. Et ei ole vielä tullut semmoista peliä, että olisi pystynyt rentoutumaan. No pari ajatusta sitten Suomen Cup finaali odottaa, niin minkälaisia ajatuksia sinne? Se on, niin kuin puhuttiin ennen peliä, taisin sanoa, että kappihan on siitä yksinkertainen, että kummankaan, niin kuin tänäänkään, kummankaan joukkueen ei tarvinnut miettiä veikkausliigan murheita tai mitä tapahtuu veikkausliigassa. Ja sama nyt, Cupin finaali, upea päivä. Päästään Olympiastadikalle, tänä vuonna siellä on yleisöä. Ja mikä on se voittamisen salaisuus on se, annat itsellesi mahdollisuuden pelata siinä finaalissa, niin silloin sulla on mahdollisuus voittaa se pokaali. Tapahtuuko se, me täytyy nähdä, mitä pelissä sitten käy, mutta ainakin me ollaan siellä, ja se on upeaa. Se on upeaa meidän faneille, se on upeaa meidän pelaajille, seuralle, että me ollaan taas siellä, ja me tullaan nauttimaan siitä. Mutta niin kuin tämä yleensä jalkapallo menee, nyt on kappi pariksi viikkoa taputeltu, ja nyt keskittyminen veikkausliiga. Toiselta puolelta FC Lahden Mikko Mannila. Totta kai, hirveä pettymys jokaiselle tämä. Minkälainen esitys oli sun mielestä tänään? No joo. Peliä muutti muotoa siinä sen vartin jälkeen ja ei mekään niin kuin huonosti aloitettu. Meilläkin oli muutama osittainen maalipaikka siihen alkuun, että se oli semmoista. Mennään vähän päästä päähän, katsotaan kumpi ottaa niin kuin isänä otteen ja sit KuPSi teki vaparimaali vähän aina niin kuin, että kimpoo jonkun muuripelaaja päästä, niin sehän voi mennä ihan mihin vaan. Nyt se meni maali, se oli voitettava. Sitten me päästiin niin kuin pelaamaan ylivoimaa. Me luotiin liian vähän, koska se ei näytä ollut. Se on niin kuin ihan selvä. Ja sitten kuinka paljon me niin kuin aiheutettiin uhkaa meidän niin kuin liikkumiselle ja tätä, niin ne on sellaisia taktisia asioita, mitä me voidaan joskus miettiä niin kuin ottavan mukaan tähän niin kuin veikkausliigan jatkoon. Mutta isos kuvassa tämä oli, niin kuin, tämä oli tämän yhden illan show, ja siitä pitää KuPSi onnitella, niin laittaa kroppaa aika jumalattomasti likoon ja pysty puolustamaan ne hetket. Ja sitten oli muutama kerran vaarallinen vastahyökkäyksessä. Mutta KuPSi teki iso työ ja mä en voi sanoa, että me ei oltaisi tehty. Mutta se ei näkynyt tulostaululla se työmäärä. Ja edelleen me ollaan niinku siinä tilanteessa, että miten me pystytään luomaan tällaisia blokkeja vastaan maalipaikkoja tarpeeksi hyvin, niin se työ vaan pitää jatkuu, koska niitä pelejä voi tulla vielä loppukaudessa. Kyllä, ja tuolla alhaalla Pirtti jokin sanoi, että ei jää nyt taistelusta kiinni ja antaa siinä mielessä uskoa sitten tuleviin peleihin. Allekirjoitatko sama? Kyllä me niin kuin laitettiin kaikki, mitä tänään oli mun mielestä. Ei, ainahan voi jotain yksittäistä tilannetta niin kuin jossitella ja kiikukaa kuu. Mutta annettiin mahdollisuus itsellemme tuu tasoihin. Kyllä me niinku saatiin sitä painetta ja näin, mutta ei muuta kuin meidän on pakko mennä vaan eteenpäin. Näin se on.